minun kanavalleni. Tänään mä aion kertoa teille hassut jutut osa 2. Ja näitä on 2 storia. Ja tää toinen liittyy työpaikkaan ja toinen sitten ihan vaan kauppareissuun. Voisin vaikka aloittaa sitä kauppareissusta. Ja asuin Kalkussa Tampereella silloin. Ja olin tulossa tuolta... Mikä tää nyt paikka on tuolla Tampereella toi? Lielahdesta. Olin käynyt Lielahdessa kaupassa Prismassa. Ja mulla oli semmonen tosi iso kassi, siellä oli paljon tavaraa, kun mä olin just jotain synttäreitä. Synttäreitä varten ostamassa tavaraa, mulla ei ollut silloin autoa käytössä. Ja tulin sitten bussilla. Ja sitten minulla oli tällaiset ihanat naisten vaivat silloin vielä kaiken lisäksi. Ja silloin oli tosi lämmin, oli kesäpäivä, oli tosi lämmin. Ja sitten mä huomaan, kun mä tuun sillä ekalla bussilla siihen Tesomaan, kun piti kahdella bussilla tulla, niin mä menin tosiaan Tesomalle. Ja tällä jälkeenpäin kun ajattelen, niin mä olisin voinut jäädä aikaisemminkin sillä yhdellä bussipysäkillä, mutta no. Jälkiviisaus, paras viisaus. Anyways. Niin sitten mä huomaan oikeasti, että mulla on tullut vähän läpi ja mä oon sillä, että voi vitsi. Mä en kehtaa mennä oikeasti enää mihinkään bussiin juuri sen takia, koska mulla on mennyt läpi. Se on jotain ihan kamalaa. Ja no sitten mä päätän, että nyt mä lähden sitten kävellen niin kuin kotia. Ja alan sitten lähteen sitä käveleen sitten kohti Kalkkua ja näin. Ja mulla on se hirveä kassi tavaraa kädessä ja mä kävelen kotiin. Ja sitten mä naureskelen nyt sille, kun mä huomaan, että mä puhun vähän murretta, mutta ei mitään. Se on tarttuvaa tuo Keski-Suomen murre. Ja sitten kävelen sitten kotia kohti ja sitten mä huomaan siinä yhdessä vaiheessa, että mä en oikeastaan periaatteessa tiedä, missä mä oon. Että mä katson nyt kartasta. Mä pistän nyt mapsin päälle. Mä olin jossain mettässä. Kun mä en ollut ihan sata varma, missä mä oon. Niin kun se on vähän semmonen paikka, kun mä halusin mennä semmoista paikkaa, missä ei ole kauheasti ihmisiä. Mä olisin mennä semmoista rauhallista hiljaista tietä pitkin mennä. Mä olin jossain metsässä. Mä en nyt ollut ihan sata varma, missä mä olen. Sitten mä otan mun puhelimen ja mä katson mapsia, että pistän mapsin päälle, että missä mun koti on. Ja sitten huomaan, että sitten kun mä, siis mä en muista, miten se nyt meni sitäkään aikaa. Niin siis se oli, anteeksi, mä oon tullut töistä vähän aikaa sitten, mun ajatukset ei ehkä kuulu, ja kun on maanantai. Mä yritän kasata mun ajatukseni. Niin. Eli siis katson sen mapsin ja sitten mä kävelen niin kuin, että katson sitä mapsia, okei, pitää mennä tonne. Sitten se puhelin tippuu maahan ja mä nostan sen puhelimen ja se hajoaa kokonaan. Sillä ei voi tehdä enää yhtään mitään sillä puhelimella. Ei yhtään mitään, se on ihan pimeänä se puhelin. Ja sitten mulla on menkat ja sitten siellä on ihan helkutin kuuma. Sitten mulla on kauhean raskas muovikassi kädessä ja siellä on ihan helkutisti tavaraa. Minä kävelen, ehkä ottaa vähän aivoon asiat. Pieni ehkä veetutus on niin kuin siinä meneillään samalla. Ja sitten minä pääsen sille vitsin, mikä te on valtatie, en mä oikeasti tiedä, mikä se enää muista. Mutta kuitenkin tuun siihen kävelytiellä, sitten mä kävelen. Sitten mun on pakko laskea se kassi siihen maahan, koska mua oikeasti ärsyttää ihan hirveästi. Ja mä en voi soittaa kenellekään, että tuletko hakemaan minut tästä, koska mun puhelin on hajalla, suoraan sanottuna. Eihän mä voi mitään tehdä. Sitten mä tajuan yhdessä vaiheessa, kun mä oon siinä kävelemässä sinne kotiin päin, niin mä tajuan, että ei hemmetti, mun pitäisi viedä mun kissa eläinlääkäriin. Mä en voi viedä mun kissaa eläinlääkäriin, koska mun puhelin on hajalla. Tai siis soittaa sinne eläinlääkäriin, koska mun puhelin on hajalla.
että tänään niin kun en ihan ehdi siihen, mitä pitäisi. No ei siinä mitään. Mä jäin sen kassin kanssa ja yhdessä vaiheessa se alkaa sitten, mä huomaan, että se kassi alkaa, se pohja alkaa hajoamaan. No ei siinä mitään. Sitten mä niinku, kukaan ei auta, kukaan ei tarjoa auttamaan minua, ei yhtään. Siis oikeasti ihmiset, auttakaa toisia ihmisiä, jos te näette oikeastaan tässä apua. Mut kukaan ei edes auta mua. Sitten mä kysyn yhdeltä vastaantulijalta, anteeksi paljon kelloa, sitten se vastaa mulle. Ja se huomaa oikeasti, että mulla on hirveä kassi siinä ja sitten se oikeasti on hajalla se hemmetin kassi. Oikeasti. Siis ihan oikeasti. Se kassi alkaa hajoa. Sitten mä kävelen. Ja sitten oikeasti yhdessä vaiheessa, mä menin sitten siellä, siinä oli semmoinen metsä lähellä. Mä alan olla jo niin kotia lähellä, siinä semmoinen metsä, mikä on siinä mun kodin lähellä. Niin sitten se helkutti oikeasti hajoo, se kassi niin. Siis se pohja oikeasti sieltä hajoo. Ja sitten sieltä lentää mun jogurtit tai joku semmoinen rahka lentää siihen maahan. Kaikki on siinä maassa. Ja mä oon silleen niin aivan helkutin sama. Mua nyt ei oikeasti pätkääkään kiinnosta. Mulla on raskas kassi kädessä. Mulla on menkat. On ihan helkutin kuuma. Mun puhelin on hajalla. Voitte kuvitella sen mun fiiliksen sillä hetkellä. Ei ollut kauhean kivaa. Ei siinä muuta. Sitten mä teen silleen, että mä otan osat tavaroista, vienne mun kotiin, tulen takaisin. Sitten se lojuu, se hemmetin rahkajukurtti siinä maassa. Ja mä ajattelin, että mä en oikeasti ota tätä tuosta pois. Vaikka mä vihaan roskalua, mä vihaan sitä, että ihmiset roskaa luontoa. Luonto ei saa roskata, koska sinne ei kuulu roskat, sinne kuuluu luonnon juttuja. Niin mä vihaan roskaamista yli kaiken. Mutta mä olin oikeasti niin ärsyyntynyt siinä vaiheessa, että mä ajattelin, oikeasti, ihan sama. Mua nyt kiinnosta. Mä jätän sen siihen ja mä menen kotiin. Ja kun mä pääsen kotio, niin mä ajattelen, että nyt mä en oikeasti voi niinku pitää mitään yhteyttä sinne vitsin eläinlääkäriin. Niin, ja mä ajattelin, että nyt kun on tapahtunut 4 tällaista asiaa ton matkan aikana, niin mä ajattelin, että ehkä mä vaan nyt jään kotio. Koska jos mä oikeasti lähden kävellen sinne vitsin eläinlääkäriin sen mun kissan kanssa, niin se vitsin kissan laatikko tai se mikä se on, se kantolaukku, varmaan oikeasti hajoaa ja sitten se kissa pääsee pakoon. Niin mä ajattelen, että mä en lähde sinne eläinlääkäriin, vaan mä jään kotiin. Ehkä se on ihan parempi idea jäädä vaan kotio. Semmoinen reissu. Sitten mä jäin kotio ja söin herkkuja ja enkä lähtenyt minnekään eläinpäät. Mä vaan pysyn kotona. Se kissa oli siis nippekissa. Ei tämä kissa, joka mulla nyt on, niin nippekissa oli silloin. Joo, semmonen reissu. Ja sitten tää liittyy työhön. Ja mä olin Tampereella silloin töissä yhdessä päiväkodissa. Ja niin sitten siellä oli semmoinen tapa, kun jos sä meet aukaseen oven, tai siis aukaseen oven, siis tarkoitan, siis aukaseen, oven avausuot, siis tarkoitan sitä, että menet ensimmäisenä töihin, sille vitsin työpaikalle. Ja se oli joku 6 vuoro, oli ja kun pääsen töihin, menen vaan ovesta tälleen näin sisään, tälleen näin ja tälleen, ihan vaan tälleen näin. Ja kaikessa rauhassa on siellä työpaikalla ja kaikki työkaverit muutkin on ihan kaikessa rauhassa eikä mitään. Ja sitten meillä on sitten kun olisi aamuvuoro pääsee siinä sitten vähän käymään aamupalalla. Aamupalalla sitten ja mä istuskelin siellä kahvihuoneessa, istuskelin ja sitten mä siinä join teetä ja sitten hetken päästä varajohtaja tulee siihen mun luokse ja sanoo, että yksi vartija kyselee sua. Ja mä oon silleen, niin, mitä joku vartija, mies vartija, miksi se kyselee? Mä, mitä, minkä takia se mua kyselee? Mä en ymmärrä. Sitten mulle tulee lamppu mun pään yläpuolelle ja mä tajuun, ei hemmetti, mä en ole, kun mä oon tullut töihin, mä en ole sammuttanut hälytystä. Mä en ollut sammuttanut hälytystä, joten minä menen sinne vartijan luokse ja sitten minä selitän sille vartijalle jotakin bla bla bla.
Ja se ei vähän oikein toiminut se kusta, koska niin kun, jos oikeasti sulla jää toi hälytys päälle, niin yleensä hälytyksenhän pitäisi niin kun heti reagoida siihen, että vartijat tietää, että okei, nyt tuonne taloon on vähän niin kun muhtauduttu. Niin tähän pitäisi periaatteessa saada se heti se tieto sinne, mutta se tuli 2 tuntia myöhemmin. Mikä oli helvetin miten omituista. Eli siis suoraan sanottuna se ei toiminut, se hälytys. Eihän sellaisella hälytyksellä ole mitään virkaa, kun se ei toimi. Mutta tätä päiväkotiahan ei ole enää olemassakaan. Niin mä voin kertoa tämän, että se ei toimi, niin, koska tätä päiväkotia ei ole enää. Nyt mä uskallan kertoa sen tälleen vähän teille. Niin, semmonen. Ja sitten siinä vielä oli silleen, kun mä en nyt ihan tarkkaan muista, mutta siis niin kun, mitä sitten tapahtui siinä vielä myöhemmin. Ja sitten mä olin tosi väsynyt, kun mä olin tullut 6, varmaan nukkunut 4 tuntia siinä yönä. Oikeasti mulla oli yleensä siellä tuntunut, että pitää mennä aikaisin, pitää olla se ensimmäinen siellä työpaikalla, niin mä oikeasti nukun tosi huonosti aina ne yöt. Siis niin kun, aina. Siis aivan totaalisen aina. Ja tota noin niin. Kun mä en nyt oikeasti muista ihan tarkkaan, mitä siinä sitten myöhemmin tapahtui, kun mä muistan, kun mun työkaveri sitten sanoi mulle, että Helina, sä oot kuin Bridget Jones, se sinkku, se elämän sinkkuna. Miten se menee se elokuva? Niin, mä oon ihan niin kuin se. Mä en nyt oikeasti enää muista, miten se loppupäivä meni, mutta mä muistan sen, kun mun työkaveri sanoi mulle tälleen, että mä tein taas jotain tosi hassua tai käyttäydyn taas jotenkin niin silleen helinämäisesti, että mä oikeasti enää itsekään muista, miten se meni. Mutta joo, semmoiset storit. Mä oon vähän tämmönen, mulle tapahtuu hassuja juttuja aika useinkin. Välillä saattaa sattua semmoisia hassuja juttuja, jotka on vaan semmoisia 1 minuutin pituisia, jotkut jutut saattaa kestää vähän kauemmin. Joo, kyllä mä uskon, että mulla on siellä sielun tavereita, jollekin kanssa tapahtuu juttuja päivittäin. No ehkä ihan päivittäin, no on kyllä ehkä varmaan semmoisia, en mä tiedä. Siis mun suusta saattaa tulla välillä vähän asioita, mitä mä en oikein, niin kuin ne vaan tulee sieltä, niin kuin nytkin mä en osaa puhua ollenkaan. Mutta joo, pääsin töistä 4:30 ja kello on kohta 6. Niin tota. Mutta eipä mulla muuta. Kiitos kun sä katsoit tämän mun videon. Toivottavasti sä tykkäsit tästä. Tykkäsin, mitä kieltä mä puhun. Toivottavasti tykkäsit tästä. Ja tota, jos et ole käynyt vielä tilaamassa mun kanavaa, niin käypä sieltä painamassa subscribea. Ja tota, sitten mun Instagram-tili on siis muuttunut. Se on nykyään Tinker82. Vai 82 Tinker. En mä muista. Mutta semmoista. Eipä mulla muuta tällä kertaa. Kiitos kun katsot videoa ja nähdään taas ensi maanantaina.